No niin, täällä nyt on Halloween. Me pelaamme tässä Need for Speedia. Täällä on minun kaverini. Mikä? Donitsi. Sitten myös täällä Ilkotsi täällä. Niin Halloween on nyt ja pelaamme Need for Speedia. Donitsi ei varmaan paljon puhu. Mutta ei ole Donitsi vaan Donitsi. Donitsi ei varmaan paljon puhu. Ja sitten täällä on hänen pikkuvelensä. Rinotsi. Rinitsi. Niin. Tässä Donitsi pelaa nyt. Tässä tulee, että me kaikki kolme pelaamme tässä. Seuraavaksi olen minä vuorossa. Niin sitten Rinitsi. Hetki siirrämme Niin, nyt on Halloween. Hän saa puhua, Donitsi, jos tiedät, hän saa puhua. Kaikki saavat puhua täällä, paitsi omat vanhempanne, jos ne eivät onneksi katsokaan. Sitten mä otan pausille. Sinne tää Rinitsi minun viereen, että hänkin voi aina puhua. Se kuuluu paremmin. No niin, taas jatkamme. Laitan vähän hiljemmalle tätä TVtä, liian kovalla huus. Ja Rinitsi on tässä Halloween mielelläni, niin voimme näyttää minkälainen puku hänellä on. Minun vanha pukuni. Tässä herra Leonardo Turtles. Toisin sanottuna Rinitsi. No niin, jatkamme taas peliä. Noin. Pärjätkö? Hyvä. Mitä haluaisit sanoa? Okei. Mulla on kaikki uistimia. Niin uistimia sinulla, joo. On mulla virrari. Tässä nyt aikoo varmaan Aitko puhkasta renkat? Joo. Donitsi aikoo puhkasta renkat. Jotenkin. Noin. Joo, nyt laitamme pausalle. Ja jatkamme taas.
Häh? Paskarenki tämmönen. Tämmönen savu tämmönen ja tässä paskarinki. Renkaat. Donitsi sanoi ensimmäisen sanansa tässä videossa. Käy nyt takaisin, sillä on korjaamo. Sinne eteenpäin, se varmaan nähtiin jo kartassa. No meidän videomme kohta loppu, koska sehän alkavat lähteä pian. No noin. Aika hieno pyöräys. Tässä ei muu sitäkään pelannut kuin Donitsi, mutta ei se mitään. Poikki menee nyt. Niin, me lopetamme nyt tähän, koska ei jakseta enää kuvata. No niin. Ei kun hei parallaan.